tossa vai, se on juuri. Mitä pyörä? Herra tossa vai, se on juuri nimeltään. Ootkos nähnyt tän hevoseni valkean tählikkään? Joo, entäs huvi kun mun talviassa leikitään? Siellä on pitkä tossa lautsulla, hei sulla hopsunsa. Siellä on pitkä tossa lautsulla, ha. Nyt mä sulle laulaa sitä. Seuraavana Tampere. Nästa Tammerfors. The next stop, Tampere. Intercity-juna Jyväskylään kello 22.05 lähtee raiteelta 4. Taajamajuna Poriin kello 22.05 lähtee raiteelta 4. Intercity-tåg till Jyväskylä klockan 22.05 avgår från spår 4. Regionaltåget till Björneborg klockan 22.05 avgår från spår 4. The Intercity train to Jyväskylä at 22.05 leaves from track 4. The regional train to Pori at 22.05 leaves from track 4. Ai käytiinkö me äsken luolassa tossa? Olis ne tunneli. Ottakaapa tuolla Lapissa. Siellä missä oli se kaupunki. Ei muisteta. Ette muista. Ai oliko minä silloin? Särkänniemi. Ja sit se Näsiniemi. Ai, niin mä haluan Sit siellä mennä. on se torni siinä se Näsiniemi. Mä haluan mennä tuolle Särkänniemeen. Särkänniemeen. Mä haluaisin joskus mennä Särkänniemeen. Isompana pääset äitikoulusta isollista. Pääsenkö mä? Voi miten ihana. Meija. Sulla on kengät siinä peikillä. Kattokaapa, siellä oltiin uimassa. Tuolla. Joo. Ai tuolla. Tuo pitää puhistaa sillä vesikieltiöillä. Joo, tulla tänne. Puhistaa tämmöisen täällä olevan laulu. Ei, elää, kun alkaa kirjoittaa. Pitääkö äiti? Tähän. Pysähdytäänkö? Tampereelle pysähtytään. Nyt me jatketaan vielä matkaa. Tässä jää ihmisiä ja tulee ihmisiä. Ja Tampereelta jatkamme matkaa kohti Helsinkiä kello 22.02. Milloin? Ai nyt. 10. 20. Sitten ollaan.